Tässä vänkärinä tätä liikennettä seuratessani on täällä paljon liikennettä ja sitten näin välillä on jopa laskenut, että paljonko näitä matkailuautoja, matkailukulkineita täällä on, niin on niitä paljon. Että joka 10 on ollut tässä keskimäärin matkailuauto, että välillä on ollut ihan 5 muuta autoa välissä ja sitten taas on tullut joku matkailukulkine. Ja välillä sitten on 20kin ollut välissä, että ei ole ollut matkailuvälinettä, mutta kyllä niitä paljon on liikkeellä. Käännyttiin tämmöiselle pienemmälle tielle tänne keskemmälle Ruotsia. Ajateltiin, että täällä olisi vähempi liikennettä, mutta ei ainakaan nyt vielä. Mutta ihan on kivat maisemat täällä. Täällähän on ihan mukava ajella näitä pikkuteitä. Ei tässä mitään ongelmaa ole, mutta kello rupeaa käymään. Mitähän se on? 3:30 maissa taitaa olla. Ja me laitettiin tohon navigaattoriin yksi leirintäalue, että käydään kattoo, jos mennään sinne. Lämpötila on ulkona, näyttää olevan 27 astetta, että siinä olisi mukava istuskella iltaa sitten. No niin, tultiin tänne Bollnäsiin. Onko tämä nyt kaupunki vai kunta? Taitaa olla kunta. Ja tänne camping-alueelle, jota nyt en muista, mutta eiköhän se selviä. Pistettiin leiri pystyyn tuohon. Ja täällä on 28 astetta lämmintä. Hyvin tarkenee. Lähdetäänpä vähän tutustumaan alueeseen. Tämmönen paikka. Tuolla on vähän tommonen varjossa oleva saari. Me käydään siellä kurkkaa, että miltä siellä näyttää. Ihan mukavalla paikalla tää leirintäalue on tässä pienen järven rannassa, mutta käydään kattoon tuolla saaressa. Metsä oli ihan vilvottava paikka käydä kävelylle ja nyt jatketaan tuonne toiselle puolelle kattoon, että siellä oli joku venesata. Tässä tosiaan leirintäalueen täällä toisella puolella on tämä pienvenesatama järven rannalla. Maanantai-aamu 29.6. ja herättiin aivan ihanan aamuun täällä Bollnäsin leirintäalueella. Pieni aamulenkki tässä tehdään aluksi ja sitten aamupalaa ja sitten mietitään, että mitä muuta tehdään tänään. Onhan tää kiva, kun on tämmönen peilityyni vielä tää sää. Mikäs täällä käveleskellessä näin ihanan aamuna? Ja sitten aamupalan kimppuun. Me nyt jatkettiin matkaa tuolta Bollnäsistä ja
Laitettiin tähän navigaattoriin tuonne Mälaren rannalle yksi paikka. Sinne on vajaa 300 kilometriä, niin tässä pikkuhiljaa ajellaan sinne päin. Maisemia ihastellen ja mitään kiirettä ei pietä, me ollaan lomalla. Lämpötila on nyt tällä hetkellä 26, että se kyllä nousi kivasti tuosta aamusta. Ja kello on jo vielä 10, että ulkona tarkenee. Täällä nyt näitä pikkuteitä on ajeltu ja näin me päästiin ohittamaan Falun. Falunhan oli kyllä toisaalta aika mukava kaupunki silloin pari vuotta sitten, kun siellä käytiin. Ja järven rannassa meillä oli silloin matkaparkki siellä, niin se oli tosi kiva paikka. Ja mietittiin jo tässä välillä, että mennäänkö sinne uudestaan. Se oli niin mukavalla paikalla se matkaparkki siellä, mutta päätettiin, että ajetaan tällä kertaa ohi. Tässä semmonen paikka kuin Fagersta, jota nyt ohitetaan, tai pysähdyttiinhän me tuossa Lidlin kohdilla, kun teki mieli vähän syödä lounasta ja sitten piti hakea mansikoita matkaevääksi. Aja liikenneympyrään ja poistu kolmannesta liittymästä. No nyt ruvetaan olemaan pikkuhiljaa kohteessa. Ainakin navigaattori näyttää niin. Katsotaanpas nyt minkälainen tämä paikka on. Tää on pikkunen kunta, niin mä ymmärsin, mutta täällä oli jotain, mitä mä halusin nähdä. Mutta siitä sitten jatkossa. Tämän paikan nimi on Kungsör, tai mitenhän se laustaa. Kungsör. Kungsgatan, ja nyt pitkin ajellaan kuitenkin tässä. No joo, me tosiaan tänne leirintäalueelle tultiin. Tämä on semmoinen kuin Kungsör, tämä paikkakunta, ja täällä on Ekudden on tämä, tai Ekuddens camping on tämä paikka. Tämmöisiä valtavia ikivanhoja tammia täällä on. Ihan meidän auton vieressä. Ja tuolla siitä sitten se on Mälaren tämä järvi. Kova tuuli täällä on, mutta lämpötilahan on 26-27, että yhtään kylmä ei ole. Tässä jo kahvit otettiin ja mietitään, että mitä sitten tehdään. Pari yötä me kyllä ajateltiin täällä olla. Saatiin leiri tänne pystyyn leirintäalueelle. Tämmönen vähän vanhahtava leirintäalue. Mutta vanhoja täällä on nämä tammetkin. On niin paksu, että tästä en tiedä kyllä kuinka paksu on. Halkasia varmaan yli metrin pitkästi. En ole näin vanhaa tammea tainnut nähdä. Tässä auton takanakin on tämä yksi tammi. Ei ole sekään mikään nuori.
Sen verran uteliaita oltiin tää tammen suhteita, kuin paljon tässä on tää halkasia, niin ympärysmitta, niin se oli 5 ja 10. No niin, katsotaanpa sitten, että mitä se halkasia tulee. Joo, tekoäly laski. 162 on sitten halkasia. Että kyllä siitä semmoinen 1,62 metriä, että semmoinen pieni ruokapöytä siitä tulisi. Ois se kiva. Tämä järvi on nyt sitten se Mälaren. Aika kova tuuli käy. Se oli tuossa välillä jopa 8 metriä, nyt se on pikkusen tyyntynyt. Tässä on uimarantakin, mutta saa nähdä uskaltaako mennä uimaan. Täällä on paljon lumpeita. Tässä tämä ilta pikkuhiljaa etenee. Näin me välillä voidaan viettää iltaa. Katsotaan vähän matkaa telkkaria tai videoita. Piti tulla vielä kuvaamaan ennen kuin aurinko katoaa tuonne saaren taakse. No niin, se olisi uusi aamu herätty täällä Kingsöössä. Mitä täällä tapahtuu, kun kolina kuuluu ja täällä pestään tuulilasi ötököistä. No joo, hyvähän tuo tekee. Aurinkoinen sää on taas tänään. Joo, tästä se päivä alkaa. Tuleeko? Tulee puhasta. No niin. Joo. Pyörätkin otettiin tuossa esille ja lähdetään tässä päivän mittaan käymään tuolla keskustassa. Siinä olisi leipomokin tuossa ihan likeellä, että voisi käydä hakemassa vaikka tuoretta patonkia. Tiistai-aamu 36. on tänään ja tulin katsomaan nyt tähän rantaan, kun täällähän on tuuli tyyntynyt. Oikein mukava. Lämmin on jo nyt aamusta varmaan 24. Tarkenee. Tässä olisi tämmöiset uimarappusetkin, mutta tässä on nyt niin paljon tätä kasvillisuutta, että en taida mennä uimaan. Ja on vähän ruskeita vettäkin. Lähettiin tosiaan pyöräilemään tuossa. Tässä ihan leirintäalueen vieressä on tommonen leipomo, voidaan myöhemmin käydä siellä. Täällä nyt otetaan jo vaatteita pois, kun tulikin niin lämmin. No, nyt me pyöräiltiin tähän lyhyt matka tuolta leirintäalueelta. Tää on tämmönen minikokoinen Ruotsi pitäisi löytyä tuolta sisältä. Tämän mä nyt halusin nähdä, kun mä olin nähnyt sen telkkarissa joskus. Katsotaan, päästäänkö sisälle. No niin. Nyt päästiin tänne sisälle ja ruvetaan kohta katsoa tarkemmin. Tässä on ensin yleissilmäys tästä alueesta. Täällä on aika paljon kaikkia mahdollista. Vai että Kiiruna? Niin, tämä on Pienoismalli Ruotsista. No Pienoismalli Ruotsista, joo. No mitäs täällä on? Uimaranta. On varmaan peräinen. Entä piisi? Onpa hieno, kun nämä junat menee täällä. Kato, tuolla on jotain putouksiakin. Joo, nyt mä ymmärrän. Ai. Joo, kato, tässä on peräkärry. No tää on nyt Höökakuste, niin tuo kuorma-auto menee siellä. Niin tuo, joo. Täällä onneksi on vähän selitetty aina, että mistä mikäkin on. Ihan mielenkiintoista.
Ja tuolla on nuo Ruotsin ylängöt varmaan. Joo, siinähän on nelikaistainen moottoritie. Joo, tuolla on joku laskettelurinne. Se voi olla. Niin tuosta kun napista painaa, niin lähtee linja-auto liikkeelle. Joo, tuossa on tuommoinen nuppineulataulu. Siihen saa laittaa nuppineulaa siihen, mistä on tullut tänne. Ja Kokkolan kohdalla ei ollutkaan kuin 2 nuppineulaa, mutta nyt siinä on 3. Siinä tuojahan Carlsbergia. Varmaan Tanskasta. Täällä on Gävlen pukkikin. Tuossa on se Falukruva, jossa me käytiin. Silloin pari vuotta sitten oikeesti Falunissa. Ja siellä on Dalahesten. Siinä taitaa olla Segelin tori tuossa. Siellä auto lähti ympäri kiertää. Se taitaa olla Tukholman kaupungintalo tämä. Ja onko tuossa Kluben? Tässä kohti nyt on se Kungsör, jossa me nyt ollaan. Tuolla on nuo tammet ja siellä alla meillä on leirintäpaikka. Kerran tässä on tämä asema. Ja me ollaan nyt niinkö tässä rakennuksessa luultavasti. En tiedä. No, tämä kirkko me nähtiin kuitenkin tuossa matkalla. Joo, siellä me ollaan. Joo. Tuolla se hirvi liikkuu. Äsken se liikkuu. Joo, löytyy. Joo, siellä hän kummittelee tuolla linnassa. Tuolla taitaa hanhilauma lentää. Oiskohan Akka Keprikaiselainen siellä kanssa? Nyt tultiin tähän Götakanalin rannalle. Täällä on näitä sulkuja. Ihan kyllä on mahtavasti tehty tämä. Tätähän niinkö voi tuijotella vaikka kuinka kauan. Olihan tässä tuttuja paikkoja. Tässä on tää lentokonemuseo, jossa me ollaan käyty. Kyllä tässä on ollutkin tosiaan rakentaminen. Tämmöisiä pieniä yksityiskohtia. Näyttää ihan aidolta tämäkin paikka tässä. Tässä oli TV-ruutuun laitettu
kamera jonkun junan kyytiin. Tää on ihan hauska olla täällä sisällä katsomassa. Tämä paikka siis oli tämmöisessä vanhassa teollisuusrakennuksessa. Ja kyllä tässä parkkipaikkaa on ihan, mahtuu autoja. Me nyt tultiin tuonne leirintäalueelle ja pyöräiltiin sieltä. Kenelle tätä voisi suositella, niin tietysti semmoisille, joka on käynyt jossain päin Ruotsia ja tuntee Ruotsia jonkun verran. Tai joitain paikkoja, niin sitten on kiva löytää semmoisia tuttuja paikkoja tuolta. No nyt on pyöräilty ja käyty tutustunut noihin turistikohteisiin ja tämmöisenä lämpöisenä päivänä on hyvä istahtaa välillä. Välillä pitää syödä. Kyllä tästä nälkä lähtee. Lähdettiin nyt kävelemään tämmöistä pikkupolkua. Ei se kovin pitkä ollut tästä. Pitää jo nousta jotenkin rappusia ylös. Tänne pöydän ääreen se polku loppu. Mutta onhan tässä varmaan kiva grillata ja istuskella joskus. Huomenta. 1.7. keskiviikkopäivä ja me ollaan tässä lähdössä pikkuhiljaa pois täältä leirintäalueelta.